pyrin ohjaamaan tiimiä sillä tavalla, että mä pyrin aina luomaan luottamuksellisen ilmapiirin. Ja luottamus ei tarkoita hymistelyä, vaan se tarkoittaa ennemminkin sitä, että ihmiset uskaltaa olla räikeästikin eri mieltä toisten kanssa ilman, että se ihmisten välinen suhde hirveästi rasittuu siitä. Se perusajatus on, että aamulla rakentaa, vaikka tämä ehkä kuulostaa vähän hassulta, mutta rakentaa sen energian, millä lähtee päivään. Että musta tuntuu aika tylsältä ja musta on jopa epäkunnioittavaa toisia kohtaan, että menee työpaikalle heräilemään tai asiakastapaamiseen tai valmennukseen tai mikä se nyt ikinä sen päivän aikana sattuu olemaankaan. Et silloin ollaan täysissä voimissa, kun mennään asiakkaan eteen tai kollegoja. Suunnittelen sen aika tarkkaankin, että aina on enemmän tekemistä kuin mitä ehtisi tehdä. Ja sen takia joka ilta joutuu käymään läpi sen, että mitkä on nämä huomisen tärkeimmät asiat, mitkä ehtii tehdä. Ja mitä lyhyempi lista on, niin sen parempi. Pyrin tekemään tosi paljon sellaisia ei-päätöksiä, että ei tätä. Ja sitten saavuttamaan sellaisen tietynlaisen työrytmin, että jos siellä on hyvin erirytmisiä tekemisiä päivän aikana, niin se usein epäonnistuu se päivä. Että esimerkiksi vaikka kirjan kirjoittaminen ja sitten tuollainen niin kuin äärimmäisen hektinen valmennus, niin hirveän huonosti toimii yhteen, jos ne on siinä järjestyksessä, että ensin on valmennus ja sen jälkeen kirjoittaminen. Että ei jostain syystä tunnu mun kohdalla onnistuvan kovin helposti pakottamatta. Ja se olisi kiva sanoa, että arvio on aina, mutta en ihan joka ilta siihen pysty. Mutta kyllä mä pyrin toteuttamaan sitä ja toteutankin suurimman osan ajasta, että mä katson päivän aikana, että mikä meni hyvin, mikä meni huonosti ja mitä mä teen seuraava kerralla eri tavalla. Että ikään kuin jotkut opit joka päivä talteen. Ja mun mielestä siitä on äärimmäisen paljon hyötyä, että joku asiakastapaaminen esimerkiksi tai valmennus, niin siinä tulee lennossa tosi usein mieleen, että hetkinen, tämä voisi tehdä toisella tavalla tai tähän olisi voinut valmistautua paremmin, mutta sitten jos menee vain iltaan ja jatkaa omia puuhia, niin nämä kaikki unohtuu ja sitten joutuu oppimaan sen saman asian myöhemmin, mutta usein paljon korkeammalla tunnehinnalla. Mä oon tällä hetkellä sellaisessa siirtymävaiheessa, että mulla oli aikaisemmin tällainen äärimmäisen yksinkertainen, simppeli to-do-lista ja kalenterimenetelmä, jonka mä opin Jari Sarasvuolta 90-luvulta. Ja siinä oli sellainen perusajatus, että otetaan aukeama esiin tai tuollaisesta päiväkirjasta, ja sitten sä kirjoitat sinne, jaat sen puoliksen vasemmanpuoleisen sivun. Sitten siellä on tehtävät ja tärkeät, ja sinne tehtävät kohtaa kirjoitat kaikki tällaiset ajatukset, mitä on päässä. Kaikki tehtävät, jotka on tekemättä. Ja sitten sieltä pikkuhiljaa poimitaan tärkeysjärjestykseen sinne vasemmalle puolelle ne, jotka aikoo tehdä seuraavana päivänä. Ja sitten toiselle sivulle kirjoitetaan se päivämäärä ja siihen vähän näitä oppeja ja ketä tapas tämän päivän aikana ja näin poispäin. Ja sitten vielä sellainen, musta sellainen makea juttu, että tekee ennusteita seuraavalle päivälle, että minkälaisia tuloksia tai minkälaisia asioita sattuu, joka on jännä tapa orientoitua siihen seuraavaan päivään. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun tuli nämä sähköiset välineet mukaan, niin sitten mä aloin katsoa, että onko jossain joku muu tapa tehdä näitä, kun mä huomasin, että joskus käy niin, että ne tehtävälistat, jotka mä kirjoitin, niin ne toki vähensi sitä tällaista psyykkistä painetta, mutta samaan aikaan jäi sinne kirjan sivuille, eli ne ei välttämättä kaikki tullut tehtyä. Sitten mä aloin käyttää tällaista things juttuun, mutta mä jotenkin ehkä mä oon kuitenkin vielä niin kasvanut sellaisena aikana, että kaiken pitää olla fyysistä ja kosketeltavaa. Mä huomaan, että sinne kaikki asiat hukkuu ihan yhtä lailla. Ja nyt mä oon ehkä niin palaamassa takaisin tähän alkuperäiseen järjestelmään, joka palveli yli 10 vuotta erinomaisesti. Musta niissä appseissa on aina sellainen lupaus, että tämän avulla tuottavuuteni nousee. Ja mä oon testannut niitä aika paljon, mä en ole havainnut, että yksikään appsi olisi nostanut tuottavuutta. Et jos ei nyt puhuta sitten siitä, että on puhelin mukana ja voi laittaa tekstiviestejä tai sitten jollain ihmeellisellä niin kuin kiertokululla, että vaikka seuraa Twitteriä ja saa ideoita sieltä. Mutta jos puhutaan ihan konkreettisesta niin kuin päivän työn ohjaamisesta, niin mä oon havainnut, että nämä appsit on melko surkeita siihen henkilökohtaisesti. Mä en voi sanoa, että näin olisi kaikkien muiden kohdalla, mutta mun kohdalla ne on.
Ja sen takia mä pyrin hyvin paljon käyttämään siis edelleen muistivihkoja ja tekemään listoja niin kuin fyysisesti, jos mahdollista. Jopa niin kuin kalenterista, vaikka mulla on sähköinen kalenteri, niin mulla on olemassa myös tällainen käsinkirjattu versio, joka jostain syystä musta tuntuu siltä, että se syventää suhdetta niihin viikon tapahtumiin, kun ne on käsinkirjoitettu. Ja tämä voi olla taas niin kuin oma oikku, mutta tuollainen niin irtautunut olo omista töistään monilla ihmisillä tuntuu olevan, jotka tuonne sähköisiin laitteisiin hukkuu. Teen. Mulle työ on kuitenkin harrastus. En mä pysty jakamaan oikein sitä työaikaa tai vapaa-aikaa, kun idea saattaa tulla koska vaan. Et vaikka kun nyt kirjoittaa seuraavaa kirjaa, niin mun on tosi vaikea jakaa sitä, että tietysti kirjoitusaika, sen mä pyrin tekemään päivällä, koska silloin yleensä on niinku parhaassa kirjoitusvireessä, mutta sitten usein niinku parhaat idikset syntyy taas ihan jossain kesken kaiken tai sit myöhään yöllä. Silloin se on oikeastaan ihan sama, mitä se kello on. Et kun se idis tulee, niin sit joutuu joskus hyppää sängystä ylös ja menee kirjoituspöydän ääreen ja alkaa kirjata sitä ylös. No, palaute on mun mielestä ainoa tapa ohjata ihmisiä. Että tavoitteet on jotain sellaista, jotka kuitenkin muuttuu ja kirkastuu matkalla silloin, kun tehdään luovaa työtä. Et yleensä se, että jos lukitsee liian varhaisessa vaiheessa lopputuloksen luovassa työssä, niin siitä tulee surkeampi kuin mitä se ryhmä olisi voinut tuottaa matkan aikana. Joten se pitää olla joku idea, joku ajatus, joku suunta, joku päivämäärä tai tämän tyyppinen juttu, mutta sitten sen jälkeen, kun mennään sitä kohti, niin musta se on hyvin pitkälle keskustelua. Mä pyrin ohjaamaan tiimiä sillä tavalla, että mä pyrin aina luomaan luottamuksellisen ilmapiirin. Ja luottamus ei tarkoita hymistelyä, vaan se tarkoittaa ennemminkin sitä, että ihmiset uskaltaa olla räikeästikin eri mieltä toisten kanssa ilman, että se ihmisten välinen suhde hirveästi rasittuu siitä. Musta sellainen niin kun ohjaus on itsekin mun mielestä paras, jossa eri ihmisten siis hyvin erilaiset vahvuudet alkaisi yhtäkkiä näyttäytyä jotenkin yhdessä uudenlaisena lopputuloksena. Et hiljaiset ihmiset esimerkiksi pääsis mukaan, kun usein siis tällaiselle keskustelulle vedettävissä palavereissa, niin ihmiset ei pääse mukaan, jos ei niillä saisi niinku kyky aistia pilkut ja saada se oma juttunsa väliin. Et varmaan niinku suurimmista muutoksista, mitä aikanaan sain aikaiseksi, oli se, että oppi ohjaamaan omia tunteitaan, että joka ikinen niin kuin aggression häivähdys ei tullut ulos, vaan niin kuin oppi purkamaan niitä lähtökohtaisesti. Ja sitten myös, että oppi antamaan jossain vaiheessa ihmisille, jotka hiukan hitaammin jäsentää itseään tilaa. Et kun jossain vaiheessa mulla oli sellainen niin kuin ehkä päässä ajatus, että kun on tällä alalla, silloin media-alalla ja sitten on tässä niin kuin tiimissä töissä, niin että jos ei saa suutaan auki, niin voi, huono juttu, että ehkä on sitten väärissä hommissa. Ja nyt on ihan päinvastainen ajattelu siitä. Et toki jonkunlaiset sosiaaliset kyvyt on tarpeen tämän päivän työelämässä, mutta sitä voi lähestyä toistakin kautta, voi rakentaa metodeita ja työtapoja, jolla nämä ihmiset, joilla on tosi paljon annettavaa, mutta ne ei ole sosiaalisesti dominoivia, pääsee mukaan. Ja niitä mä pidän suurimpina muutoksina, mitä omissa työtavoissa on tapahtunut.